No niin, tervetuloa tänne mun taidekahvilaan. Me ollaan tosiaan Karvialla ja mä esittelen teille mun pienen konserttisalin, paviljongin, jossa myös järjestetään yhdet juhannustanssit. Ja meillä olikin tuolla juhannuksena Matti Esko vieraana. Meillä oli aivan mahtava ilta. Ja se onkin semmoinen perinne, mikä on jatkunut jo 5 vuotta. Mun galleria löytyy tuolta ja sitten pieni taidepolku, jossa voi sitten aina istuskella. Ja sitten tuolla on kahvila. Nyt me mennään tänne mun konserttipaikkaan. Eli seuraava, mitä täällä tapahtuu, niin täällä tapahtuu Anssi Tikanmäki 15.7. kello 18. Ja sitten 4.8. mulla on täällä oma konsertti, josta on muodostunut myöskin aikalainen perinne. No mä laulan mun omia levytyksiä tietenkin, vuosien varrella levytettyjä biisejä. Ja sit mulla on myös aika lailla monta sellaista vanhaa ikivihreää sovitettuna uudestaan. Esimerkiksi Kun aika on balladielokuvasta Klaani. Mä tykkään laulaa tämän tyyppistä. Et monen tyyppistä musaa varmasti löytyy kaikille. Sit täällä on tää baari, pikkunen. Mut tosiaan alkoholia ei täällä tarjolla, mutta kuitenkin baaritunnelma täällä on ja täällä on sitten akustisia konsertteja, että tällainen paikka.